Kohta nähdään, kohta nähdään. Aletaanko tekee kolikoita? No nyt olisi niinku 2 kuukautta kulunut kuulemaan. Let's go. Oihu! Eka mennään kattoo exchange. Kyllä! Matsundir! Here we go! Say Weber Prongeri, Danny the Heatley. Ai saakeli, vihdoin. Mitäs meillä on muuta uutta täällä? Ei mitään, ei mitään. Ja sit vielä se AHL Square Battles. Ei juman kautta. Nyt sitten Silver-korttia myyntiin. Harmi, että aika lailla tullut käytettyä, mutta että 4x points bonus in Squad Battles from Wednesday to Monday. Okei. Okay. Sitten community request. Täällä on Milleri, Keandre, Landeskukki. Minkä takia Landeskukki? Tate Thompson, Phil Kessel, Hal Gill, Talin Boiko, Schofield, Olli Jokinen, Patrick Sharp, Saku Koivu. El Captain! Sitten on Crosby 93, Reinhardt 93, Stützle 92 ja näin edespäin. Ai saakeli! Ottakaa hetki, mä... Käydään kohta kattois kortit. Mulla on nyt eka laitettava äkkiä vähän korttia myyntiin. Kyllä, kyllä. Onneksi tuli 125 tonnia käyttöön, kun äsken pakkaa, niin ei tarvi sitten Schofieldia tässä ihan heti alkaa ostele. Tänään laitetaan itse suoraan liiga AHL. Joo, Salo lähtee kyllä ihan heittämällä jengistä. Mulle taas kelpaa tuo Sundin, niin se oli silloin toisessa vuonna todella hyvä. Ei näin kyllä varmaan näillä hinnoilla mene, mutta yritetään! Ei kun, eikö ne ollut AHL? Katsoinko mä nyt väärin vai? Siis tiedän. Joo, mut kun täällä on tämä AHL-juttu. AHL Squad Battles. Ellei tässä nyt oo siis, en mä kattonut niitä tehtäviä, että onks tää niitä tehtäviä. Joo, ei. No, whatever. Laitetaan tuolta nyt sitten niin seuraavaksi noit Chicagon pelaaja. Okei. Okay. AHL Showcase, okei. Okay. Taylor Hall, millä sinnellä saadat lähteä? Voi alkaa ole hyvin nopeasti, nimittäin hinnat aika korkealla. Voidaan laittaa ihan tosta noin, mitä oltiin laitettukin. Onneksi tää nyt oli hommattu näitä kortteja vähän etukäteen. Setti on se, millä hinnalla sä meet. Toisaalta porukka ei ehtinyt vielä reagoimaan, niin... Heti kun mä saadaan laitettua nää myyntiin, niin sit käydään kattoo sen tehtävät ja sitten käydään kattoo sun uudet TB-kortit. Joo, kuulemma, ne ei ollut siellä alhaalla, niin
Ne oli kuulemma ylhäällä, niin mä en sinne kattonut. Älä spämmi. Me mennään ihan just kattoo. Kuten sanoin. Tehdään nyt nämä ensimmäiset tärkeimmät asiat tästä pois. Okei, vielä on pari. No, se 85 on ihan hyvä. Mitä? Mä just laitoin tän myyntiin. What? Ei pystytä ostaa. Porukka ei oo ehti vielä reagoimaan näihin, mut että... Kyllä näistä kohta otetaan rahat pois. Noniin. Nyt sit käydään katsomassa objektiiveja sit ja sit sen jälkeen kortit. Eli AHL-pelaajia, joo, sellaiset. Mä oon tehnytkin nää tehtävät jo, et no hätä. Joo, vähän tein tosta nopeasti. Woman, Weekly Moments Challenge. Live Moments Collectible, täältä näin, kun voitat pelin. Jee. Yeah. Kiitti tästä ja... Oli hyödyllinen. No ei, kannattaa vaan myydä niitä. 93 overall team builder, 480 tonnia. On muuten hinnat taas vähän siinä tippunut sitten. Kyllä mulla ainakin itsellään noita offline-pelaajia niin paljon, että mä pystyn niillä sitten tekemään niitä, mutta... Joo. Aloitetaan näistä. Siellä on tää 201-senttinen Talyn Boiko. Tulee olemaan muuten moro Salosami. Nyt lähtee muuten Salosami vaihtoon. Mut että jos saatte tää, niin tulee olemaan muuten ihan nätti hinta, että vaikka varmaan huono vesko taas kerran onkin. Sitten meillä on kapteeni. Defensive boost. Täällä on checking, on se melkein sama silti kuin tuolla 85-osalla. Tän takia mä sitä 87 alkan tekee, mut... Joo. Jos tää nyt sattuu tulee tai joku hyvä hinta, niin kyllä mä tän homman. Sitten meillä on Hot Dog Eater. 96 nopeudella. Ihan kivan näköinen kortti. Thompsoni Tage. 95 faceoffeilla. Saadaan vielä vissiin, ei saada paremmaksi. Oli nimittäin viime vuonna ainakin ihan hyvä kortti 99. Landeskukki. 95 nopeus. Millä? Millä se on 95 nopeuden saanut? Sitten on vielä checkingitkin huipussa. Ja defu on ihan ok. Loistavat laukaukset, ihan hyvät kädet. Niin... What the fudge. Keandre Millerin kortit on aina todella hyviä. Tää, jos tän saisin, niin mielellään ottaisin. Viime vuosina ollut... Mun tiimissä ja tämän kortit on aina todella loistavia. Ottaisin ihan mielellään tämän mun kolmas pakkipariin. Saku Koivu, 99 aloitukset ja 96 nopeus. Hyvät laukaukset, hyvät kädet. Checkingikin ok, defu on loistava. Näyttää oikein hyvät Saku Koivun kortit. Patrick Sharp, 99 nopeus.
Sniper forwardi, sitten on shooting boosti, saa laukaisu jotenkin paremmaksi, eli ihan huippulaukaukset. Joo, näyttääpä oikein kivalta kyllä tää Sharpinkin kortti. OJ, 99 aloitukset siellä suoraan, 95 nopeus. Hyvät laukaukset, hyvät kädet. Checkingi ok, defu loistava. Oikein hyvän näköinen Hollinkin kortti. Hal Gill, tältäkin varmaan tulee näkyy 201 senttiä, 110 kiloa. 93 tota nopeus ja acceleration, 99 checkingia, näin edespäin. Kova. Siinä nyt oli noin parhaat. Tai oliko se nyt kaikki itse asiassa? Erittäin hyvän näköisiä oikeesti noi laput. Ja sitten the main thing. Aloitetaan tuosta Prongerista. 198 senttiä, 100 kiloa. Ja tota, no syneihän täältä nyt löytyy vaikka mitä. Täällä on speed boostikin. Mä otan nyt toi teidän viestit tuot pois, en mä pysty lukemaan noita. Otetaan pois viestit näkyvistä, noin. Eli defu checkingi aivan niinku jäätävää, no on toi laukauskin 9996 ja saa vielä syneillä parannettua. Täältä löytyy vaikka ja mitä. Sitten aivan jäätävät totani, abit shutdowni kultasena. Sitten on quick pick, truku, bounceri. Aika kova. Sitten seuraava Shea Weber. Paljon meillä oli nopeus Prongeri, 94. Shea Weberi 95. Tääkin on vaan 193 senttiä, mutta aina jotenkin tuntuu vielä isommalta. Syne ei nyt löytyy taas vaikka ja mitä. Nopeutta saa myöskin tosta parannettua. X-Racenia saa parannettua. Täälläkin loistavat laukaukset. Todella hyvät on myöskin kädet ja checkingi ja defu taas 99. Eli siinä saa sitten miettiä, ne jotka pystyy vaan kaksi tekemään kuten minä, niin siinä joutuu sitten miettimään todenteolle, että kumman sitä tekee. Mutta että ei voi kummassakaan mennä pieleen varmaan. Weber nyt on aina vähän älytön. Kyllä mä itse tekisin Weberin. Sitten Danny Heatley, 193 senttiä, 99 kiloa, leftin pelaaja. Tässä synet. Sieltä löytyy myös speed boosti. Ja tota, defu checking ihan ok. Kädet on 99 luokkaa, laukaisut 99. Nopeus saa 98, joten tää näyttää kyllä niinku... Tää on niinku yksi pykälä ylöspäin sit Rick Nashista, joka oli erittäin hyvän näköinen lappu, mutta ei sitä ainakaan itsellään niin hyvin toiminut. Make it snappy, 1T, eli the hetkes ankle breaker. Miks? Siitä on loppunut akku. Book and string, unstoppable force. Ja sitten... Matsundin, 196 senttiä, 105 kiloa. Löytyy vähän apuja täältä, nämä 99 aloitukset on jo, että niitä ei tarvi. Saa laukaisua, speediä paremmaksi täältä. Defu vähän paremmaksi, jos haluaa. 95 nopeus ja acceleration. 99 saa laukaukset. 99 kädet aika lailla. Checkingi saa 94, ehkä vähän korkeammallekin. Mun ykkössentteri, no doubt. Eli tota, oikein on taas kivan näköiset kortit TB:stä. Sitten käydään katsomassa vielä ne AHL-tehtävät, että saadaanko... Onko siellä mitään vieläkään näkyvissä? No ei ole. Mä otan tän nyt videolla, klippaan tän. Niin. Yhteen 84.
Hyvä diili, hyvä diili. Taas tota, mikäköhän meillä nyt olisi sellainen. Sopii. It's a deal. Se on dippi diili. Se on nyt sitten Arnotin farewell. Meillä menee kyllä toi puolustus nyt taas ihan. Ihan nakit ja muu se meiningiksi, mutta ei voi mitään. Mutta tosta Rick Nashista me ei menetä mitään, meillä on se Taylor Hall siellä kuitenkin. No joo. Arnot on, oli kyllä hyvä. Sitten taas tää Rick Nash sen sijaan, niin 72 pinnaa, niin. Kolme AHL-pelaajaa meni just 5900 kappale. Ei saatana, vittu kun piti mennä aamulla laittaa noi pelaajat myyntiin. Et ei oo tilaa, ei oo niinku tilaa taas paljon yhtään laittaa sinne. Yksi taas raitin sentteri lisää. No niin, nyt meni itselläkin jo jotain kaupaksi. Joo, se on kyllä paha. Se on kyllä paha. Larry Robbins. Menikö ne tota niin, oliko ne dippi kultakortteja vai? 7500 meni nyt ensimmäinen AHL-pelaaja. Ja sieltä meni se 9 000:nkin. Okei. Okay. Ei siinä, jos näistä 9 000 saa, niin ei siinä mitään. Meillä on hyvin nopeasti siinä vaiheessa tota. No ei meillä kyllä noita kulta-AHL-pelaajia hirveästi ollut, mutta. Ei mitään tiimejä ollut, siis ihan kaikki. Etkö sinä dip? Haukat, olet seurannut tätä meidän keskusteluamme. Siellä on se AHL-tehtävät, eikä siinä ei ollut mitään erityistä tiimiä mun mielestä. Siinä vaan piti tehdä harhautuksia ja en mä tiedä. Ai jaa, okei. Okay. Onkohan sinne sitten tullut jotain muuta, koska. Ahaa, joo, mä katsoin vaan, että between the legs ja. Ajaa, okei, okay, no sitten. Sitten, sorry, my bad. Noniin. Laitetaanpa sitten ylös. No ilman, koska noin sitten niin pieniä noin määrät. Niin vähän pitää tehdä noita asioita. Tuskon. Calgary, Rockford. Milwaukee. Iowa. Grand Rapids. Ilmanko sit menikin tollaseen hintaan? Ja ilmanko se ei noin toiset kortit on mennyt? Ei tossa saa kuin 55 000 paka, mut sit. Mitä 24 000 kolikoita ja 55 000 pakka. Ainakin joku sanoi, että 55 000 pakka. Voi käydä kohta varmistamassa. Charlotte. Abbotsford. Siinä noin.